Morjes, se on Vespa tässä. Mä oon ajatellut, ettei niinku tekisi mieli yhtään tehdä tuosta Venäjä-Ukraina-tilanteesta mitään videoita. Siitä löytyy netistä informaatio, jos haluaa, sitä voi tutkia, mutta ihan pelkästään mä haluan yhteen lauseeseen takertua, mitä nyt media käyttää. Tämähän nyt tuntuu ihan samalta, mitä silloin oli, että niinku nyt sitä Venäjää käytetään niin kuin olkiukkona sitten vaikka niille, jotka kritisoi poliitikkoja. Ne pelaa heti sitten Putinin pussi jostain syystä tai jotain. Niin kuin, mä otan vieläkin sitä mun ruplahelkkua, mutta ei ole Putin lähettänyt vielä. Mutta siis se, että tämä pelkästään, okei. Mietitään, kuinka paljon järkeä on tämmöisessä lauseessa, mitä mediassa nyt sanotaan, että sammutetaan Putinilta sähköt. Kyllä. Tämä kertoo siitä tasosta, niin kuin mitä meidän media on. Eli se ei kerro, mitä taustalla tapahtuu, mitkä on syyt, mitä siellä tapahtuu, vaan se heittää tämmöisiä olkiukkoja ja tarinoita, missä ei ole niin kuin päätä eikä häntä. On niin lasten satuja. Mietitään nyt ihan järkevästi. Okei, sanotaan, että mulla on joku vittumainen naapuri vaikka, joka sitten niin kuin lähettää mulle niinku sähköä. Vittu meidän naapurilta, että mä saan välillä öljyä vaikka mun lämmitykseen, että mä käytän sitä jonkun verran. No, sit mä oon sillä yksi päivä menee vähän välit poikki ja sit mä oon sillä, että ei vittu, että kyllä nyt täytyy sit naapurit saada niinku sähköt pois. Niin, mitä mä teen? Mä sammutan omasta himasta valot ja en ota sit öljyä enää, eli sammuta itseltäni sähköt, niin miten se vaikuttaa se naapuri? Ei mitenkään. Vaan silloinhan se saa silloin enemmän öljyä käytettävissä itse. Joten se vielä pienemmällä todennäköisyydellä se homma niin kuin sammuu. Okei, no mietitään. Toi oli jo aika niin kuin sinänsä tuossa näki jo se, että se on paskalta juttu. Mutta mietitäänpä nyt ihan Venäjä. Ihan mietitään ihan loogisesti tätä, mitä tämä media nyt väittää. Eli se, että jos me vähennetään sähkökäyttöä, niin Putinilta katkeaa sähköt. Okei, mietitään tämä koko loogisesti tämä lause. Jos me kaikki nyt vähennetään todella paljon sähkökäyttöä, kun me ei ostetakaan Venäjältä sitä, niin mitä käytännössä tapahtuu se, että meidän pitää sitten sammuttaa valoja, pitää 19 astetta tai jotain, niin me ollaan ne, mitkä sammuttelee sähköjä, ja Venäjällä on itsellä enemmän sitä öljyä sitten käyttää. Ne on omavaraisia jo. Ja ne sen takia ne on voinut myydä sitä ulkomailla. Nyt niillä on vielä enemmän sitä öljyä, eli ei siellä, ei siellä jonkun venäläisen Jevgenin tai jonkun kylän sähköt katkee tai jonkun tyypin. Ja millä todennäköisyydellä, että juuri Putinin sähköt katkee silloin vielä. Se on kaikista pienin mahdollisuus. Sillä on aika paljon sillä tuskin ja sähkölasku maksamatta tai muuta. Tai vaikka hänellä olisi 10 000 sähkölasku, mikä täällä nyt meillä on parikertaiset jotain johtuu paikasta. Niin jos Putin olisi vaikka 10 kertaa sähkölasku, niin kyllä se nyt olisi varaa maksaa. Et tuskin käy. Ja meillä ei todellakaan ole mitään vaikutusta siihen. Eli miksi media luo tämmöistä, sehän on täysin valhe. Se on toi on psykologinen operaatio, mitä käytetään. Eli keksitään tämmöisiä juttuja, mitkä ei pidä paikkansa, mitkä on semmoisia tarinoita, olkiukkoja, mitkä on psykologisia keinoja, koska muuten sä olet sitten, jos sä haluat, että Suomessa on sähköä ja me ollaan omavaraisia, hoidetaan, otetaan turpeet käyttöön takaisin ja hoidetaan hommat ja tehdään Venäjän kanssa vaikka hyvät välit ja pyritään rauhan työtä tekemään, niin sit sä pelaat Putinin bussiin. Sä oot joko vastaan tai joko sä sammutat vastaan tai sit sä oot, anteeksi, mä menin jotenkin sekaisin, kun toi hypnoosi on niin valtava. Että joko sä sammutat sun omat sähköt tai muuten sä oot Venäjän puolella. Mutta tässä me ollaan nähty, että ei se sähköjen sammuttaminen vaikuta sinne Venäjään millään tavalla. Niin miten se, mistä sitä, tämä on tämä pelkkä juttu on jo semmoinen, me nähdään jo, että tässä on taustalla jotain ihan muuta. Tässä on taustalla jotain ihan muuta. Ja miksi tämä on maailmanlaajuinen tilanne, miten yksi Venäjä pystyy mukaan koko maailmassa tekemään tämä sama juttu? Miksi nuo koobikit tuli samaan aikaan maailmassa? Miksi aina tuntuu, että kaikki uutiset, ilmastonmuutos, kaikki aina sit, globaalisti lähtee media levittää?
Sitten on jännä, kun lähdet tutkimaan taustalla, ja ne kaikki olekaan, ne kaikki tiedemiehet samaa mieltä, vaikka näin väitetty. Et sitten nähdään, että okei, on tämmöinen, että 2000 tiedemiehet on sitä mieltä, että ei ole mitään ilmastohätätilaa. Että ei ole CO2 aiheuttama ilmastohätätilaa. 2000 tiedemiehet. Joo, sitten joku kommentoi, että okei, no sieltä löytyi muutama nimi, mitkä ei ollut tiedemiehet, ne oli jollain muulla alalla. Okei, no niitä löytyi. Muistatko, kun aikaisemmin oli se, että kaikki tiedemiehet on sitä mieltä, että ilmasto on se hätätila. Sehän oli paskaa. Sitten siinä oli se lista. Siinä oli myös joku 2000. Mitäs nimi sieltä löytyi? Sieltä löytyi muun muassa Mikki Hiiri, eli Mickey Mouse. Sitten löytyi myös niitä, mitkä ei ollut mitään niin kuin alalla töissä tai mitään. Ja osa oli myös semmoisia, että ne ilmoitti jälkeenpäin, että heidän nimi on siinä listalla, vaikka he ei ole missään vaiheessa ilmoittanut niin kuin itseään siihen tai muuta. Joten se oli bullshitia. Okei, me voidaan sanoa, että molemmissa on niin kuin näin, mutta ei ole mitään tieteellistä konsensusta siihen. Ja siinä on monet syyt, jos me oikeasti jokainen miettii omassa päässään, että miten ilmasto, miksi talvella on kylmää, miksi kesällä on lämmintä, niin eiköhän siitä lähde sitten jo se. CO2 ei pysty vaikuttamaan edes 0,5 astetta. Se on ihan todistettu juttu. Se, mikä se oikea juttu on, minkä takia ilmasto lämpenee. Sori, tämä nyt vähän rönsyili. Mä tuun kertoa sen seuraavalla videolla. Nyt mä en tee tästä pitempää. Tämä on semmoinen pieni namipala teille, koska voi olla, että tämä tulee kyllä sen toisen jälkeen. Mutta kuitenkin sen on tulos nyt todella mahtavaa videoa. Kannattaa tsekata se. Uusi tilanneraportti, planetaarinen tilanneraportti. Ja siinä nyt kerrotaan vähän kaikenlaista, mitä on tuolla meidän ihan lähiavaruudessa tapahtuu meidän aurinkokunnassa. Ja mitä täällä tapahtuu, mistä meillä ei ole kerrottu. Ja se on se suuri herminen, mikä on menossa, mihin nämä kaikki liittyy. Mikä sitten, kun on kaksi puolta. On se, mikä ei halua, että me herätään. Sitten on ne puoli, mikä haluat, että me herätään. Siihen parempaan aikaan, mihin me ollaan menossa. Niin siihen liittyen lisää informaatiota. Ollaan hienosti edistytty ja paljon tapahtuu taustalla asioita. Ihan tuollakin. Ja tälleen, niin siikatkaa se video, kun se tulee. Varmaan planetaarinen tilanneraportti nimellä, tai sitten se tulee joku toinen nimi. Se voi olla ET-uutiset nimellä. Nyt kun mulla on niin paljon näitä, mä oikein tiedän, mitä mä pidän, kun mä oon taas lähden rönsyleen. Mutta siinä on aiheena pleerilaiset ja suuri, en kerro sitä otsikkoa vielä, te näette sitten sen. Mutta se voi olla sillä nimellä, tai sitten se voi olla energialähetysnimellä, tai sitten se voi olla planetaarinen. Mä keksin sen jotain, te näette sitten. Ja Kämeniemellä on 23. päivä ja 24. päivä tulossa UFO-miitti taas. Järjestetään Suomen Galaktisen liiton kanssa sillä miitti. Siinä on kaikki tervetulleet. Tai tarvitse olla SKL-korttijäsen. 2-päiväinen miitti. Siellä voi sitten 2 päivää sillata. Siellä voi olla yötä. Kansi ottaa oma patjamaukubussi, jos haluaa olla yötä. Sama legendaarinen paikka kuin aikaisemmin. Eli Perttula entinen navettaa. Nyt se on, sitä on hienosti taas. Niin kuin, tai se on silleen mukavassa kunnossa. Just sillä sopivana tilana tämmöisille tapahtumille. Eli siellä ei ole lehmiä paikalla, ja no mitä navetasta voi tulla mieleen. Siellä ei ole paskalaattiolla, vaan se on niin kuin ihan tosi hyvä tommoinen niin kuin tila, mikä on entinen navettarakennus. Ne tietää, jotka siellä on ollut, niin voi sanoa, voitte kysyä minkälainen fiilis, niin luultavasti on todella hyvä fiilis. Sinne laitetaan taas vähän takkaan puita, ja sitten paistellaan makkaraa. Sillataan pongalla ufoja, meditoidaan, koitetaan ottaa vähän yhteyksiä. Katsotaan, mitä keksitään yhdessä. Meillä on 2 päivää aikaa siellä olla. Mä vedän myös siellä semmoisen avaruuskulttuuriluennon, mistä tulee olla todella kova matsku. Ei ole koskaan muualla ollut niin kova matsku, mitä siellä tulee olemaan. Ja sitten se maksaa 12-15 euroa. Vähän varaiset 12 euroa, muuta 15 euroa. Ja ne kaikki rahat menee sen paikan niin kuin lisäkunnostukseen, että sinne saadaan myös sitten yläkerta. Ja tälleen. Ja sitä pikkuhiljaa kunnostetaan koko ajan. Niin sieltä löytyy jääkaapit ja kaikki, ja sitten tälleen kauppaa lähelle voi hakea sieltä safkaa ja tälleen. No, lisätieto on tuossa artikkelissa. Tsekatkaa Suomen Galaktinen liitto sieltä sivuilta löytyy artikkeli. Ja tuossa videolla pitäisi olla se myös. Kiitos teille. Nähdään seuraavassa videossa. Mä editoin sitä ja katsotaan, koska se tulee. Mä sanoin, että tulee olemaan todella mielenkiintoista settiä. Todella mielenkiintoista settiä, vaikka itse sanon. Ja mun on pitänyt tehdä 2 viikkoa tätä videoa, mutta tuli hirveästi kaikki kiireitä ja on tullut nähtyä frendejä ja kaikkea. Mutta nyt mä sain sen niin kuin kirjoitettua, suomennettua, kerättyä matskut. Ja sitten mä puhun sen ja editoin sen vielä, niin siinä vie aikaa. Jos haluaa tukea näitä juttuja, niin on mahdollista myös sitten lahjoittaa tuonne Suomen Galaktisen liiton tilille. Niin sen kautta sitten käytetään näihin yhteisiin juttuihin, koska mä teen niin kuin yhteisvideoita. Niin kuin ne on Suomen Galaktisen liiton kontenttiahan nämä on niin kuin samalla. Niin
Eli jos rahoitatte mun esimerkiksi kameraa, niin sehän menee tietysti tähän samaan käyttöön. Niin edespäin. Kiitos hei. Nähdään. Olette mahtavia. Ja nähdään Kämmeniemellä. Tulkaa sinne 30 kilometriä Tampereelta. Bussit liikkuu helposti. Hyvä paikka. Hyvä sijainti. Hyvä näkyvyys tähti taivaalla ja tulee tosiaan se todella kova luento.